Ja morjesta vassa Slinko on takaisin pelaamassa Among Usia tänään tosiaan jäsenten kanssa. Täällä on tällä hetkellä 7 tyyppiä mukana, joten muutama tyyppi vielä mahtuu mukaan, jos tosiaan jäsen on. Ja aika perusasetuksilla mennään. Lyhyt keskusteluaika meillä on, eli toisessa näin päästään näkemään enemmän peliä ja vähemmän keskustelua. Joten toivottavasti se on sellainen, mistä te tykkäätte. Mennään suoraan peliin ja katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Eli toisin sanoen, 2 impostoria itse asiassa. Mä en ole täysin varma, onko tällä hetkellä sellainen tilanne, että meitä on noin vähän ja meitä on silti 2, joten juu, kannattaakin muuten se pitää mielessä. Jos siellä on jäseniä, jotka on pelissä mukana, muistakaa, älkää katsoko striimistä, jos jäätte kiinni huijaamisesta, niin sitten saatte valitettavasti ikuiset bännit tänne peleille, joten sitä todellakaan ei kannata tehdä. Ja katsotaas nytten, me saatiin noi jutut nytten tehtyä. Mä luulen, me mennään tässä kohtaa tonne O2, kun meillä on siellä tosiaan tehtäviä. Joten käppäillään pikkuhiljaa ja katsotaan, että mitä siellä saadaan tehtyä. Täällä on tosiaan näitä lehtiä, mitä pitää heittää pois. Menkää pois, lehdet, hei hei, sinne mene. Ja sen jälkeen täällä on tää joku tyhjennysjuttu myös. Moi, moi kaikille, morvaan, siellä on paljon väkeä, joten mahtava nähdä teidät. Joku kuoli saman tien, mä en tiedä yhtään, missä. Joten jos joku haluaa kertoa, niin voi kertoa. Jos me nyt äänestetään väärä tyyppi ulos, niin se on siinä. Ja me ei ole pakko äänestää joku, koska muuten me hävitään joka tapauksessa elektrikalissa. Joten periaatteessa voisi olla toi, mut sit taas en ollut siellä. Olin O2. Kautta, okei, no niin, meillä ei ole aikaa enää, joten mä äänestän jostain syystä nyt vaan keltaista, koska ei tässä ole muutakaan vaihtoehtoa. Joten katsotaan, miten tulee käymään. 2 ääntä sai molemmat ja valitettavasti tilanne on se, että me ei ole pakko äänestää joku ulos. Näköjään keltainenkin äänesti itseään, joten mielenkiintoista. Voitko vaihtaa Amerikka-servua parin pelin jälkeen? Voidaan ehkä jossain kohtaa vaihtaa, joo. Mä haluaisin painaa tätä nappulaa, joten mä odotan sitä, koska muuten me hävitään tää peli. Joten odotetaan sitä. Ja katsotaan miten käy. Monta impostoria? Tässä on 2 impostoria, meitä on 5 tyyppiä jäljellä. Pakko äänestää joku tyyppi ulos, joten katsotaan, kenen voidaan äänestää vai voidaanko äänestää yhtään ketään. Eli painetaan nappulaa ja sanotaan, että pakko äänestää, täällä on 2 impoa. Joten niin kenet äänestetään, niin se on hyvä kysymys. Katsotaan, Henny äänesti jo. Jeppets, kysymysmerkki. En mä tiedä, voi vitsit. Vaikea tilanne. Okei, äänestetään sitä. Katsotaan miten käy. Oi vitsit. Oh no, tasapeli uudestaan uusiks. Ei oo todellista, joku muu pitää laittaa. Voitko näyttää taas koodin kaikille? Mä en oo koskaan näyttänyt koodin kaikille, joten en tuu näyttämään nyttenkään. Painakaa nappulaa. Hyvä, täällä on joku odottaa, että painaa nappulaa. Joten toivotaan, että se toimii. Oxygen tuli, eli toisena toi happi juttu, se pitää hoitaa. Joten mennään hoitamaan toinen niistä ja katsotaan. Me tosiaan ollaan tällä hetkellä sellaisessa tilanteessa, että me voidaan ihan hyvin hoitaa niitä, koska meillä ei ole muutakaan. Ja katsotaan, meillä on toi ylempi, mikä pitää hoitaa, että mennään katsomaan. Rasmus pelaaja pisti 2 euroa, kohta loppuun rahat, mutta tässä taas vähän rahaa. Iso kiitos 200 eurosta. Ja katsotaan sitten, ai täällä on joku tyyppi, sai hoidettua sen. Please. Joku nyt painakaa sitä nappulaa, please, painakaa. Moi, painaa nappulaa. Ei, paina nappulaa. Ei painettu nappulaa. Iso kiitos tosiaan Rasmus pelaajalle joka tapauksessa 200 eurosta. Ja tosiaan ongelmana oli just se, että meitä oli liian vähän väkeä tollaseen porukkaan, joten ei voi mitään. Siellä jos nyt on jäseniä paikalla, tulkaa peleihin, ettei tosiaan pelit on ihan näin sairaan nopeita. Jos siellä taas ei ole ketään, niin ei ole pakko tulla mukaan, mutta ei siinä mitään, ei siinä mitään. Sellaista kävi. Lisää voting timea. En mä halua lisää voting timea, kun just striimiä, että ei keskustelua. Mitä ihmettä, Slinkonilla on asetuksia, jolla voi pelata. Jep, eikö se ole hieno? Tuu ihmeessä messiin. Voi vitsit, kun ei saatu siitä voittoa. Mä en tiedä, mitä käy nyt, jos me mennään peliin. Nyt meillä on yksi. Sieltä tuli 2 tyyppiä. Jes, loistavaa. Sitten me voidaan mennä pelaamaan uudestaan. Niin nyt tosiaan ei tule heti juttua, että kaikki kuolee. Joten nyt meillä pitäisi olla jo ok tilanne. Ollaan crewmate uudestaan, joten ei kai siinä. Mr. Darkmoon sanoi kanssa, että se on tulossa, joten loistavaa. Tehdään taskeja meillä nytten täältä. Mä en tiedä, onks mun liikaa taskeja, mut sit taas en mä tiedä.
mieluummin liikaa kuin liian vähän ehkä. Tai en mä tiedä, meillä ei koskaan oikein pelejä, missä voitetaan sen takia, että kaikki taskit on tehty. Et sinänsä sit taas en oo varma. Toi Heni nyt on semiluotettavan olonen, mutta mä en sit tiedä. Katsotaas, tonne meni kaksi tyyppiä. Joten periaatteessa mä haluaisin käydä katsoa, sinne meni vaaleasininen ja oranssi, joten onks täällä murhia? Ei, okei. Okei, molemmat näyttää ihan silleen okolta, joten katsotaan. Sieltä tulee taas vaaleasininen ja oranssi. Ja täällä on vielä kaikki, okei. Oranssi tuskin feikkaa noita taskeja noin pitkään, joten mä jotenkin luulen, että siellä on sellainen tilanne, että siellä on nytten keltainen tuolla oranssin kanssa, joten mennään katsomaan, että onko täällä keltainen oranssin kanssa ihan joo, okko. Okko, okko, vitsi, mä haluaisin saada jonkun kiinni tuolta, mutta ketään en saa kiinni. Joten ei sitten, sit mennään tekemään omia taskeja vaan tässä kohtaa, eli tehdään tosta taski. Ja sitten mennään katsomaan nytten tänne näin kameroille, että tapahtuuko täällä mitään erikoista, ei ainakaan näy. Joten siinä tapauksessa turhaan mä jään sinne sen enempää. Mä haluaisin nyt saada jonkun kiinni tuolta elektrikalista siihen, että joku tappaa siellä, mutta en oo tähän mennessä saanut, joten se on voi. Nyt täällä on keltainen. Punainen? Kysytään, että punainen, näitkö jotain? Punainen, näitkö jonkun se on punainen muuten. Se on punainen, jos ei. Joten katsotaan, en, okei, se on punainen. Eli punainen. Oikein loistavaa. Ainakin mä luulen, että se on punainen. En mä ainakaan usko, että se voi olla oikein kukaan muukaan. Ja sinne tippuu punainen. Pitää katsoa harmaa, minä ja oranssi. Eli oranssi oli ainakin, että oli niinku se ulkopuolinen porukasta, ketä äänesti punasta. Joten pitää mielessä ehkä se. Siellä oli joku, mä en kattonut muuten kuka se oli, ketä äänesti nuppua. Mutta jos te näitte kuka äänesti nuppua, niin sanokaa nytten, niin mä luotan sitten teihin. Ja katsotaan. Tällä hetkellä ainakin mä luulen, että se oli toi punainen, mutta en toki ole täysin varma. Joten toivotaan, että oltiin oikeassa. Ja katsotaan. Täällä olisi itse asiassa asteroiditehtävä, joten tehdään se nyt ihmeessä. Joten tehdään tästä näin piu. Tosta on iisisti vaan. Tehdään meidän taskeja. Lalalalalalala. Okei, musta tuntuu, että tällä hetkellä tilanne on se, että siellä saattaa olla kuolleissa tosiaan toi impostorp sen toi, koska se yritti äsken sulkea ovet meidän välistä tässä, joten kaikki pitäisi olla ihan ok. Ja nyt löytyi ruumissa, oli toi oranssi, joten mulla ei ole mitään epäilyä oikein kenestäkään. Tilanne on se, että täällä on yksi murhaaja, se on Nuppu tai Jeppetsi, mutta kumpi, niin se on sit toinen kysymys. Ja Syöni äänesti, okei, hyvä, pidetään se mielessä. Eli Syöni äänesti Nuppua mun mielestä. Joten periaatteessa silloin Syöni olisi epäilyttävä, mutta tässä kohtaa mä skippaisin. Mä en tiedä mitä ihmiset tekee. Katsotaan miten käy. Jeppe on kyllä epäilyttävä. Joten pidetään se mielessä, mutta tässä kohtaa mä en uskalla äänestää kumpaakaan. Mä voisin mennä nyt tonne noin vaikka Nupun kanssa hengaamaan, niin silloin mulla periaatteessa olisi sellainen tilanne, että mä tiedän täsmälleen, että kuka se on se murhaaja, jos tosiaan käy jotain huonosti. Mutta tässä kohtaa mun pitää vaan keksiä joku tapa, miten mä pääsen nyt tekemään näitä taskeja. Eli periaatteessa jos minä ja kuka vaan muu selvii hengessä. Voi vitsi, mitä tapahtuu tässä? Mene nyt! Noin, loistavaa. Niin silloin meillä pitäisi olla kaikki ihan ok, paitsi me pitäisi löytää tosiaan reportattavia. Todennäköisesti siinä voi käydä huonosti, että me ei löydetä. Mutta juostaan nytten tonne ylös nopeasti katsomaan, että kai täällä on nytten tyypit korjaamassa. Siellä on tyyppi korjaamassa. Wow! Nuppu! Ei vitsit! Voi vitsit, kävipä siinä! Nuppu tappo reaktorilla. Oi vitsit. Se oli lähellä, että siinä olisi käynyt huonosti, mutta eipä käynyt, joten täydellistä. Onneksi se jäänestetty Syöni tuossa pojassa. Olisi voinut olla vähän huono tilanne, mutta sinne lentää tosiaan Nuppu, joten me saadaan siitä helppo voitto, joten täydellistä. Kertokaa ihmiset, mitä mieltä olitte tosta matsista. Ja sitten ei muuta kuin seuraava matsi ja katsotaan tuleeko siitä sitten millaista. Eli toisin sanoen odotetaan, että tänne tosiaan väkeä putoilee ja katsotaan tuleeko tänne 9 tyyppiä vai onko täällä vaan 8. Vaikuttaa siltä, että ainakaan vielä. GG todellakin, toi oli lähellä, että siinä olisi voinut käydä huonosti. Sieltä tulee Tome, joten loistavaa. Ja sitten ei muuta kuin starttia.
Ja katsotaan mitä pelissä tulee. Fire ehti myös peli vielä. Jes, nyt meillä on 10 täystäkki, joten loistavaa. Ei ollut tarkoitus tappaa. Hehe, jep, toi on aina paha jos vahingossa tappaa. Mullakin on käynyt pari kertaa silleen, mä painan vahingossa killiä, vaikka mun piti painaa jotain ihan muuta. Joten ei kai siinä, sellaista sattuu. Joten ei muuta kuin vaan sitten. Jatketaan taskien tekemistä ja katsotaan saadaanko me tehty jotain järkevää sillä tavalla, että me jopa selvitetään täällä näin murhia. Ja toivotaan, että päästään itse myös olemaan jossain kautta impostoria. Tällä kertaa toivotaan myös sitä, että kukaan ei striimistä tosiaan spektaa, että kukaan impostor, koska sellaistakin on käynyt. Ja se on aina ikävää, että joku tekee sillä tavalla. Sitten jos joku tekee sillä tavalla, niin tiedetään kyllä sen kohtalo. Joten joo, katsotaas. Meillä on täällä nytten tällaisia juttuja. Mä nyt teen näitä taskeja. Mä en usko, että meillä on nyt sellaista tarvetta siinä. Puhutaanko me jatkoilla DC ja pelataan Among Us? Joo, voidaan tehdä sillä tavalla. Yleensä meillä on ollut jatkoilla silleen, että me ollaan yritetty pelata sellaisia pelejä, missä ei tarvitsisi koskaan laittaa mutelle itseään. Eli toisin sanoen just jotain silleen, että en mä nyt keksi mitä hyvää. Mutta sellaista, että esimerkiksi on just lyhyt äänestysaika tai tällainen, että puhuminen ei paljon vaikuta mitään. Ja sovittu just, että kuolleet esimerkiksi ei puhu, niin se on aika selkeä. Mutta katsotaas. Ainakaan nyt ei ole mitään selkeää, että kuka se olisi ollut. Apperenkinessä se kert oli. Akku loppu tuolla yhdellä tyypillä, joten se on ikävä juttu. Mulla ei mitään tietoa, joten mä vaan skippaan tässä kohtaa. Ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Aikooks joku muu äänestää jotain? Ei ollut ketään. Eli toisin sanoen, hetkinen, se oli just toi moiketa sanoi, että se oli Upperissa. Punainen äänesti mua jostain syystä, vihreä, joten hämmentävää. Jos niinku mua alkaa targettaa liikaa, niin sekin on itse sellainen juttu, mitä mä en tykkää, ja sit mä heitän pihalle, joten kannattaa olla targettamatta. Ilman syytä siis. Totta kai mua saa äänestää, jos epäilee mua, mutta jos ei ole mitään epäilyä, niin siinä tapauksessa kannattaa just olla äänestämättä mieluummin mua, koska se ei ole kai kiva juttu. Joten katsotaan. Täällä näin nyt tää tekee tätä. Se sai just tehty sen, joten me voidaan nyt tehdä toi. Mä en tiedä tekeekö kukaan tuolla ylempää mutta toivotaan. Ja teki, joten kaikki ok. Ja sitten mä luulen, että me voitais periaatteessa käyttää nappulaa, mutta en mä kyllä haluu. Mä olisin käyttänyt sitä varten, mä sanoisin, että Rico teki jotain. Mutta sit taas en tiiä. Okei, täällä on nyt suljettu mut tänne näin, joten se ei oo kaiken kiva juttu. Ja katsotaan. Voidaanko pelata Amerikka-servulle, niin sinne varmaan kaikki pääsee. Joo, katsotaan. Meillä on tällä hetkellä täystää, mutta mä vaihdan jossain kohtaa serveriä. Niin voidaan vaihtaa sinne Amerikkaan sitten, jos tosiaan se on ainut, millä sä pystyt pelaamaan. Niin pääset sit säkin tosiaan messiin. Hetkonen, miksi tässä oli toi? Hui, vitsi, mä säikän ja sairaasti. Okei. Tosi kiva juttu. Mistä me päästään? Minnekään? Okei, täältä. Itse asiassa toi me voitais tehdä nyt tässä kohtaa, koska miksi ei? Eli toisaalta tuolla oli oikealla nyt sitten musta. Okei, vihreä kuoli. Okei, kaikki ok. Mutta siellä oli musta ja kuka? Oranssi? Ja oliko siellä joku noista? En muista enää yhtään. Kapteeni oli siellä kyllä. Eli toisin sanoen elektrikalissa. Okei. Musta mä näin. Skip. Okei. Musta, vihreä on kuollut. Mitä? Kun olisi pitänyt äänestää Sasus. Okei. Olipa vaikee. Ei mitään tietoa. Ei kyllä mitään tietoa. Okei. Henny on tällä hetkellä suus. Ainakin muutaman tyypin mukaan, mutta se sitten, että mitä se on tehnyt, niin se on vielä kysymys. Me ei olisi pitänyt äsken äänestää kyllä joku ulos, ja me voitaisiin tehdä se siinä kohtaa, kun mä käyn ton laittamassa, niin jos mä ehdin, niin mä käyn myös sitten painamassa Emergency-nappulaa ja katon, että jos joku pitäisi äänestää ulos, niin kuka se sitten olisi. Eli tehdään noin, ja sen jälkeen juostaan takaisin. Ja katsotaan, reporttinapulaa, painellaan, joku pitää heittää ulos, päästä mut sisään, minne me ollaan menossa, en mä edes tiedä. Joten joo, voiko päästä mitenkään mukaan vai pitääkö olla jäsen? Liittymällä jäseneksi tosiaan, eli pääsee, mutta tosiaan pitää olla jäsen. Joku pitää heittää, joten, oh no, ja joku on kuollut tässä näin välissä. Henny? Mulla ei ole mitään tietoa, että kumpi se on. Voi vitsit. Mä äänestän Hennyä. Toivotaan, että joku nyt äänestää. Äänestäkää jotain tyyppiä, koska jos me nyt ei äänestetä, niin me hävitään tää.
Oh no, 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 Stome, miksi et sä äänestänyt? Stome, miksi et sä äänestänyt? Oi ei, tossa olisi ollut paikka äänestää Henny ulos, mutta okei. Okay. Jos se on Stome, niin sitten toisaalta hyvä tilanne, mutta... Ja se on ihan sama kuka se on, niin me hävitään nyt teille joku paina nappulaa kohta. Joten mä juoksen vaan nyt niin kauas kuin mä voin. Ja toivon, että joku noista painaa nappulaa siinä kohtaa, kun se on mahdollista. Eli toisaalta me pitää käydä äkkiä laittaa noin valot päälle ja toivon, että siellä sitten joku... Joku on painamassa nappulaa, joten painakaa nappulaa, please. Jos te nyt ette paina nappulaa, niin sitten tilanne on tosi surkea. Oh no, Henny tulee mun perässä siihen tahtiin, että okei. Okay. Stome paino nappulaa, joten mä luotan siihen, että Henny voisi olla, impostor. Joten mä äänestän Hennyä. Äänestetäänkö Henny? Sori, en ehtinyt äänestää Henny. Jep, joo, okei. Okay. Äänestetään Henny. Okei. Eli kaikki ok. Sinne lentää Henny. Oranssi äänesti myös valkosta, eli jos peli ei lopu, niin oranssi on todennäköisesti toinen impostor. Joten katsotaan. Jos peli loppuu, niin valkoinen ja kaikina pinkki pelasi tosi hyvin. Okei, oranssi on toinen, joten nyt mä vaan pysyn tästä näin. Paina nappula. Okei, mennään sitten tekemään nopeasti reaktori. Jostain sinne, jostain syystä täällä näin tyyppi tiesi jo, että reaktorille ollaan menossa. Mä en tiedä mistä se ties. Okei, siellä se lymyili. Näittekö te, kun se lymyili siellä? Joten käytetään tätä. Näin, loistavaa. Ja sen jälkeen katsotaan. Siinä on yksi tyyppi. Sen jälkeen onks täällä muita? Minne se yksi katos? Minne katos valkoinen? Tuu tänne. Tule nytten. Please. Paina nappulaa. Tuu tänne. Nyt please. Vitsit, jos tää nyt mokaantuu, niin se on voi. Tänne. Paina nappulaa. No. Okei. Huh. Yes, okei. Se on oranssi. Oranssi äänesti suostome. Joten se on aika selkeä, kumpi se on. Joten äsken nupun tohon medin ja loppun väliin. Itsit, en mä osaa kirjoittaa. Ihan sama mitä mä kirjoitan. Me voitettiin joka tapauksessa, joten täydellistä. Mä en tiedä, miksi tappoi sen nupun siihen tolleen ihan selkeästi. Mulla ei nimittäin ollut enää noita emergency jäljellä, mutta joka tapauksessa voitto saatiin tosta. Kertokaa ihmeessä mitä mieltä olitte tosta. Huuhuu, toi oli kyllä tiukka. Harmi mä en pysty liittymään. Tosiaan kaikki ei ikävä kyllä pysty liittymään ja se on ihan tiedossa oleva juttu. Joten joo. Hyvä peli, toi oli hyvä peli, toi oli tosi tiukka peli, toi oli tosi lähellä, että moi olisi voittanut ton, mutta ei aivan. Yhtä tyyppiä odotellaan, katsotaan, ei näyttäisi tulevan, joten mennään. Pääsikö pelaamaan Aamos, jos sä oot tosiaan Discord-konnassa, sulla pitäisi olla Discordissa näkyvissä se koodi, joten käy sieltä tsekkaamassa. Ja otetaan noita taskeja vähän vähemmän, niitä on tällä hetkellä sen verran paljon, että niitä on vähän turhan paljon, joten mennään noilla. Ja kokeillaan uudestaan, mitä tästä oikein tulee. Periaatteessa murhaajat on ollut vaan tosi nopeita tällä hetkellä. Niin sen takia mä luulen, että niitä ei tarvis olla noin hätäisiä. Niin mä luulen, että ne voittais paremmin, mutta katsotaan. Nytten kun otettiin vähän taskeja pois, niin pitää vähän nopeammin tappaa väkeä. Joten juostaan me tänne. Mä toivon, että Henny nyt on mun ystävä ja se ei tapa mua tähän näin suoraan. No ainakin se tossa pyörii nyt alhaalla, eli ei tee mitään. Ja katsotaan, miten tulee käymään. Eli toisin sanoen, saadaan taskin tehtyä. Hello! Noin, loistavaa. Sen jälkeen sille ei taida olla yhtään täällä mitään, joten siinä tapauksessa me mennään tänne näin. Ja katsotaan, jos täällä meillä olisi jotain juttuja, mitä voitaisiin tehdä. Sieltä tulee Mr. Moon, katsotaan, täällä on moi, joten annetaan sen olla. Ja sen jälkeen mua pelottaa, että joku lähti, Henny lähti tänne, joten me mennään sitten tänne piiloon. Ja katsotaan, jos joku kuolee tässä näin, ei kuole, okei, kaikki ok. Siinä tapauksessa me mennään tänne näin tekemään tää taski, ja katsotaan, ettei kukaan tee mitään pahaa siinä aikana, ei tee, okei. Eli me voidaan uploadaa rauhassa, tänne tuli punainen, se näkyy tossa noin, joten kaikki ok. Ja katsotaas nytten, nyt tästä näköjään tuhottiin paikkoja, tai laitettiin kiinni paikkoja, joten se on ihan ok, katsotaan, tuolla on kaksi tyyppiä, täällä on ihan liikaa väkeä, ja okei. Paljon väkeä joka puolella, mutta sieltä löytyy tosiaan vihreä tässä kohtaa, joten joo. Katsotaas, mitäs vihreä? Se ei ainakaan Henny, sen verran mä tiedän. Veikkaan, että keltainen sanoi joku. Okei. Katsotaas, Lincoln safe, jep.
Joo, onpa vaikeeta. Okei, ei mitään aju, mä menen tässä kohtaa skipillä vaan, koska miksei tasku olin ekana. Voi ei, Fairi, mä en tiedä mikä siinä on, sä oot liian hyvä pelaamaan. Keltainen siellä, okei. Skipattiin, moi äänesti, keltaista, joten joo, pidetään mielessä. Huhhuh, vähän pelottava tilanne kyllä, mitä jos tulee tapahtumaan. Joten katsotaan. Luinko mä jo tuon kommentin, että oot mummolla? Mä en oo varma. Täällä on paljon muurahaisia kuulemma. Cool. Yleensä meillä on ainakin mökillä paljon muurahaisia. Oh no. Täällä on pimeätä. Mennäänkö laittamaan valot joukon päälle? Mä en oikein tykkää tästä pimeästä, joten tehdään niin. Eli mennään tänne ja sen jälkeen täältä valot päälle. Eli joo, just noin. Hyvä, loistavaa. Hyvin tehty. Sit me ei muuta kuin laitetaan johtoja paikoilleen. Katsotaan, sininen tuli tänne. Mä en tiedä, oliks joku muu. Joo, täällä on musta ja oranssi myös. Eli täällä on paljon väkeä kyllä tällä hetkellä. Taskeja kyllä aika vähän suoritettu tälleen, kun katsoo tuota taskibaaria. Joten se on ihan hyvä juttu. Mennään me täältä. Tonne jäi nyt sininen ja musta. Ja itse asiassa jäi myös muita tyyppejä. Joten katsotaan, sininen, musta ja pinkki meni tänne. Joten joo, kaikki on vielä hengissä. Joten ei kai siinä. Siinä tapauksessa me lähdetään takas tänne. Ja katsotaan kohta sitten, että mitä siellä on muuta. Ja periaatteessa täällä on tapahtunut murha, mutta mulla ei mitään hajua, että kuka sen on tappanut. Sininen ja musta se ei oo. Eikä varmaan. Se on pakko olla keltainen. Se on keltainen. Joten äänestetään keltaista. Nuppusus. Joo. Luulen, että se on. En mä jaksa kirjoittaa. Mut mä tiedän, että se on keltainen, koska nuppu ja noi kaikki oli tossa noin samassa paikassa. Joten se on pakko olla keltainen. Ei se voi olla ketään muu. On elect. Et oo. XD. Ei oo todellista. Sä sanoit, että se on niinku elektrikais, missä oli kaikki muut paitsi se. Saanko ton jäsenränkin sinne Slingocraftiin? Kyllä, jos sä kerrot sun Minecraft-nimeä. Mä en tiedä, oot sä kertonut sitä, mutta jos se on, niin tosiaan sen mä tarvitsen. Niin sitten on kaikki ok. Hei, come on! Täällä on ovet kiinni. Ei oo kiva juttu. Avatkaa nää ovet. Kiitos. No niin, loistavaa. Mennään tekemään tänne näitä tosiaan nyt näitä meidän taskeja vähän sen. Eli tästä näin tehdään. Hei, minkäs nyt ledet sinne niin ihan oikeeseen paikkaan, kun te ette oikein osaa mennä tällä hetkellä tonne noin. Mut joo, tosiaan mä laitan sulle. Mä voin laittaa jatkoilla onsku vaikka sen jäsenränkin, niin saat sen sitten. Saat sen sitten varmasti. Ja katsotaan tosta noin. 1, 2, 3, 4. Jes, loistavaa, toi on ok. Ja sen jälkeen nyt mä luotan siihen, että hei, nyt on ihan safe. Joten sen ei periaatteessa olisi pakko pyöriä mun mukana. Mutta sit taas ei se nyt haittaakaan, että se pyörii mun mukana. Jos mä kuolen, niin ainakin on mun lähellä se. Nimi on sku Y. Joo, mun pitää ottaa toi ylös sitten. Oikeestaan jos Chigur on paikalla, niin mikäs sä oot? Eikö sä ihan vaan diskokonna? Eli silloin sulla tulee jäsenränkki. Niin silloin mä voisin laittaa sulle sen ja no, mä menen tänne. No niin, kaikki ok. Jes, ei Henny tapaa mua, Henny on mun ystävä. Päästäkää mut nyt ulos täältä näin. Selkeesti joku tyyppi kiusaa mua ja todella vahvasti, joten okei, me mennään sitten jonnekin muuhun suuntaan välillä. Eli tänne, ei mennä tännekään. Okei, meillä ei nyt ole sinänsä mikään kiire mihinkään, joten mä nyt vaan odottelen sitten. Ja sieltä oranssi ruumis löytyy, joten se on joko nuppu tai name-johku, mutta mulla ei ole mitään käsitystä kumpi se on. Katsotaan kuka sanoo mitä. Securityn eessä, missä. Okei, nuppu, Henny on ainakin Clear. Ja mä äänestän skippiä tässä kohtaa, koska mulla ei ole mitään haju kumpi se noista tulee olemaan. Toisaalta se, että toi oli, en mä tiedä sit taas, että äänestääkö aina impostorit vai on impostorit sellaisia, jotka ei äänestä. Niin vaikea tilanne. Eli toisaalta mä menin tekemään tänne mun taskit. Ja sen jälkeen kun mä oon se tehnyt, niin sitten niin me voidaan päätellä, että kuka se murhaaja on. Eli tästä näin, nytten tämä homma. Eli ainoastaan jos Henny on kuollut, niin mulla on ongelma. Mutta Henny on tällä hetkellä mun kanssa sellaisessa tahdissa, että kaikki on ok. Mä en tiedä mitä varten mä teen näitä taskeja tässä kohtaa. Mun on ihan turha tehdä tätä taskia, koska tää on ihan kohta ohi. Joten mennään tänne näin, tuus tänne näin. Ei, kun mennään tänne näin sittenkin.
Oh no, oh no. Mä toivon, että Henny tulee alaspäin, koska jos ei se tuu, niin sit meillä on ongelma. Joten katsotaan, onko täällä kuollut väkeä. Ei, okei, okay, joku lähti. Mä en tiedä, kuka se oli. Ja mitä se teki? Okei, okay, Henny on täällä näin mun kanssa, joten kaikki ok. Täällä on 3 tyyppiä hengissä tällä hetkellä, joten meidän pitää mennä vain vaan nappulaa, jotta ei käy silleen, että sitten toi tyyppi tappaa meidät. Tuus tänne näin, tuus tänne näin, tuus tänne näin, tuus tänne näin. Okei, okay, kaikki ok. Mä vaan haluan pois täältä. Päästäkää meidät nyt pojas, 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 pojas. Ei vitsi, okei, kaikki ok, kaikki ok. Mä juoksen nyt täysillä vaan nappulalle, jos mulla on se mahdollisuus. Eli juostaan täältä näin. Ja toivotaan, ettei kukaan samalla tee mitään pahaa. Eli painetaan nappulaa noin. Yes, loistavaa. Okei, onks kaikki vielä hengissä? Ei oo kaikki hengissä. Täällä on kuollut yksi tyyppi. Eli toisaalta nuppu se on. Se on nuppu. Eli se on nuppu. Yes, huhuu. Huhuu, onneksi meni tonne noin. Ei kuulu ääni, voi ei, kato et sulla on tota niin striimi päällä, se auttaa asiaa. Ei kun siis äänet päällä, niin se auttaa asiaa. Mutta joka tapauksessa nuppu äänestä näköjään ite itseään myös. Joten sinne lentää, nuppu nuppu, voi voi. Lähellä oli, mutta sinne joka tapauksessa lensi ulos, joten saatiin siitä voitto. Täydellistä, täydellistä. Okei, okay, okei okay. Huhuu. Tiukka matsi, tiukka matsi. Taas oli tosi lähellä. Todella lähellä, mutta ei aivan. Miksi mä joudun koko ajan impostoriksi? En tiedä. Mä en ollut impostori taaskaan täällä streamillä vielä ollenkaan, mutta katsotaan, jos nyt päästäis olemaan. Ja katsotaan, mitä siitä sit oikein tulee. Eli mennään peliin ja katsotaan. Jos koodi tosiaan on yhä siellä, niin Discordissa, kun rullaa vähän ylöspäin, niin sieltä löytyy. Ja katsotaan, mennään me tänne nytten. Mä en nyt tiedä, toi Henny on koko ajan mun kanssa. Se on sinänsä ihan kiva, mutta sit taas sit kun se on joku impostori, niin siinä meillä on ongelma. Mutta ehkä meillä ei ole ongelma, ehkä me ollaan ihan fine sen kanssa. Eli tehdään noin. Ja katsotaan missä on Henny. Se on täällä tällä hetkellä, joten jo, terve, terve, terve. Okei, okay, mennään täältä näin nyt. Wop, hei, report, okei, okay, nuppu, se on pakko olla. Onks se taas nuppu? Onks se taas nuppu, XD? On se varmaan, on se varmaan. Joten, joo, mä äänestän nuppua. Kafessa ruumis nuppu käveli sen yli. Haha, voi ei, nuppu on taas impostor. Joten ei kai siinä. Voitko vaihtaa Amerikka-servuille? En tiedä miksi mä vaihtaisin Amerikka-servuille. Toi Rasmuskin pääsi tänne mun mielestä pelaamaan, joten kuon vaan teet sillä tavalla, että katsot, että sulla on kaikki päivitykset koellaan, restarttaat pelin, jos ei peli tällä hetkellä päästä sitä. Ja sitten pitäis kyllä päästä peliin, joten ei pitäisi olla ongelmaa sen kanssa. Nytten tilanne on se, että meillä on vain yksi impostor, joten tämän pitäisi olla aika ok tilanne. Kännykkä videoin laturissa, hyvä, oli yksi varaset jakkuun, jep, toi on kyllä aina paha tilanne. Katsotaan, onko täällä mitään tapahtunut, ei mitään vaarallista. Tehdään meidän taskeja nyt vaan, joku lähti, joten se kannattaa pitää mielessä. Ja katsotaan noin ja noin. Eli toisin sanoen, jos tulee niinku murhia, niin sitten se on vaan sen takia, että se yksi liivas. En ees ollu, haha. Ei, et sä voi sanoa, että oot tai et oo, jos sä oot tai et oo. Joten se ei oo hyvä idea, koska nyt jos sä oikeesti, et ollut murhaaja, niin sitten meillä on sellainen tilanne, että me tiedetään se, ja se ei ole sellainen asia, mitä me voidaan tietää, joten ei kannata kertoa chatissa peliin liittyvistä asioista. Ja katsotaan sitten täältä näin, nyt näitä juttuja, tuolla tavalla, sen jälkeen tästä näin, tosta noin, tuolla tavalla, hyvä, loistavaa, ja mennään tuonne alas vielä tekemään sitten lisää taskeja, eli tänne näin. Tehdään toi, noin, loistavaa, ja sen jälkeen katsotaan. Tänään loppui jäsenyys, voi ei ikävä kun jäsenyys loppuu, mutta toivotaan, että joskus ehkä takaisin sitten, mutta nytten, jos jäsenyys loppuu, niin sitten se loppuu. Ja katsotaan nytten, vielä ei ole mitään murhia tapahtunut, joten vähän mielenkiintoinen tilanne, tai ainakaan ei ole näkynyt murhia, joten siinä mielessä mielenkiintoista, mutta sitten taas mä luulen, että jossain kuolee nyt väkeä kyllä. Kyllä, ja se ei ois kauheen kiva juttu, jos mä löytäisin yhtäkkiä kasan ruumiita, niin mitä mä teen? 104 katsoja, jep, yli 100 katsoja ylittyy, joten mahtava näette, että täällä kaikki 100 tyyppiä
jos haluatte, että on vielä enemmän tyyppejä, niin muistakaa kaverillenne kertoa, että Slink on striimaa Among Usia. Ja katsotaan taas nyt tästä näin tässä. Some tällä hetkellä näyttää aika viattomalta periaatteessa. Fire on vähän epäilyttävä, koska se on vielä hengissä. Mut sit taas mä en tiiä. Okei, niin sä halusin mä tuun kattoo tän. Mulla ei oo mitään, mulla ei oo sitä, joten mä en voi kattoo. Mutta mä jotenkin luulisin, että se ei feikkais tota kuitenkaan. Mut en kyllä yhtään osaa sanoa onnoa. Noi tyypit nyt kyllä on hirvees laumas tällä hetkellä. Se on ihan hyvä sinänsä, mut sit taas täällä ei oo tapahtunut mitään. Meillä on nyt ihan jäätävä lauma tästä. Meidän tää tota, niin impostor tällä hetkellä ei selkeästikään tee mitään murhia, joten mulla olisi syytä epäillä, että se voisi olla henny, jos se vaan haluu niinku pitkittää peliä, niin se olisi hyvä tapa. Mutta en tiedä. Sehän selviää sillä, että me vaan seuraillaan väkeä. Mulla on nyt kaikki taskit tehty, joten mä nyt vaan spektaan, kun muut tekee taskeja. Joten se on sitten mun homma. Onks täällä jollain nyt taskeja? Ei, okei. Kukaan ei tee yhtään mitään taskeja, joten mielenkiintoista. Katsotaas nytten, tekeeks täällä joku taskeja? Ei, okei. Ei sitten, tekeeks he nyt taskeja? He nyt tekee johdot. Johdot todennäköisesti. Katsotaan, jos mä lähden juokseen, niin se lähtee juokseen myös heti. Onko sillä täällä jotain? On. Ei. Okei. Ei oo täällä mitään. Joten entäs täällä? Onko sulla täällä mitään? Ei. Okei. Mielenkiintoista, että mitä taskeja väki nyt yrittää tehdä ja mitä ei. Haluatko nyt, että mä menen sinne vai haluatko mä menen tänne? Niin sitä mä en tiedä. Mä nyt yritän vaan saada väen tekemään niitä tehtäviä, mutta tällä hetkellä vähän tuntuu siltä, että kukaan ei tee yhtään mitään, joten tää on vähän hankala tilanne. Okei, taskia se tekee. Nyt se jäi tekemään tuota johtoja, joten loistavaa. Ainakin mä luulen, että se jäi tekemään sitä. Okei, nyt se tekee tossa noin tuota, joten hyvä. Okei, Fire teki tuolla kans tehtävää, joten kaikki ok. Ja katsotaan, kuka tällä hetkellä on kameroilla. Kameroilla ei oo ketään. What? Hetkonen! What? Mitä varten toi kamerat vilkkuu, vaikka tuolla jo... Mitä? Hetkonen! Mitä? Kuka osaa selittää mulle tän? Mitä varten noi kamerat vilkkuu, vaikka tuolla ei ollut ketään? Nyt siellä on tyyppi. Mut sit kun se lähtee sieltä pois, niin onks siellä sitten? Ehkä jopa lähiaikana pystyn hankkiin jäseniä takas. Mahtava kuulla, mutta... What? Hämmentävää. Okei. En tiedä mikä juttu. Mutta toi kamera oli rikki. Haamuja, jep. Joo, siltä vähän tuntuu. Mä en oikein tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä muuta kuin seurata väkeä ja yrittää antaa niitä tehdä tosiaan tehtäviä. Mutta tällä hetkellä, kun ne ei oikein taskejaan tee, niin meillä on ongelma. Meillä on 5 tyyppiä täällä tällä hetkellä hengissä. Mutta se sitten, että kuinka moni niistä on tehnyt taskinsa, niin se on hyvä kysymys. Vähän pelottaa nyt täällä. Haamuja kameroilla, se on kyllä aina pelottava. Se ei tosiaan ole mikään juttu, että haamut oikeasti voi olla kameroilla. Se näkyy ainakaan mun mielestä. Joten joo. Niin, haamut ei näy. Joo, mutta siis sitä, että siellä on joku haamu, koska siinä oli vilkku. Niin se oli pakko olla joku ihme juttu. Joten katsotaas. Okei, me mennään pois nytte. Ja onks tää nyt taskeja vielä tyypillä tekemättä? Tehkää taskeja, ja jos teillä ei oo. Siinä riivattu puolikuollut haamu. Joku tällainen. Painakas tuota nappulaa ihan vaan huviksi. Ei, kukaan ei vain nappulaa. Okei, me seistään sit tässä näin. Tässä näin seistään ringissä ja pohditaan, että on ajatellut ostaa jäsenyyden. Hyvä vaihtoehto. Hyvä pohdintaa siellä tosiaan. Kuollut pelaaja. Niin, mutta kun ei kuollut pelaajat voi käyttää tota. No niin! Vihdoin joku paino buttonia. Okei, no niin. Mä oon tehnyt taskit. Henny puuttuuko? Ja sama juttu Mr. Moon. Entä Mr. Moon tehnyt? Okei, hyvä. Mä oon kans tehnyt. Okei, eli toisin sanoen niin Henyltä puuttuu ja Fireilta puuttuu. Se sit vaan, että kuka on se impostor, niin se on sit taas toinen kysymys. Periaatteessa toi voi kertoa, että joku noistaa impostor sen takia, että se ei äänestänyt, mutta en sit tiedä. Kertooko se yhtään mitään. Mä en tiedä, ehtisikö mä äänestää vai oliks siinä mitä, mutta okei. Se vilkkuva valo ei näy silloin. Niin, okei. Nyt kaikki lähti jonnekin ja mä jäin tänne yksin.
Oh no, Stomi, älä tapa mua! Älä tapa mua! Okei, mä menen vilkkuville valoille. Mä menen vilkkuville valoille, se kuulostaa järkevältä idealta. Eli mennään tänne näin, katsomaan kameroista, missä meidän kaverit on. Tuolla on kavereita. Yes, loistavaa. Huh, siinä on kaveri. Hyvä. Loistavaa. Sen jälkeen onks meillä muualla kavereita? Tuolla on Mr. Moon. Okei, mut sekään ei oo täällä. Tää jotenkin vaikuttaa nyt tällä hetkellä, että kun tossa on toi valo ja minnekään Henny meni. En tiedä, mutta tässä on nyt, me ollaan nyt 400, siellä on Henny, yes. Loistavaa, loistavaa. Okei, Henny näyttää pukava jonnekin päin. Okei, jatketaan me tänne. Tekeeks tällä hetkellä Fire tuota tehtävää vai stalkkaaks se vaan väkeä? Mä oon täysin varma, vai jäädyttääks se vaan. Okei, Henny katos. No niin, loistavaa, teleporttaustaikaa. Teleporttauksen taikaa. Katsotaan, onks täällä jotain tyyppejä? Ei, okei. Mitä tapahtuu? Miksei kukaan tee taskeja? Miksi kamerat liikkuu? Eikö vilkkuu? Ja what? Mua vähän pelottaa kyllä tällä hetkellä tää homma. Täällä on nyt nää molemmat hengissä vielä. Ja Henny lähti pelistä. Okei. Henny ei ollut impostor. Eikö what? Punainen ei ollut impostor. Valkoinen ei ollut impostor. Vihreä oli impostor. Henny ei ollut impostor. Pinkki ei ollut impostor. Kukas oli impostor? Kuka oli impo? What? Mitä ihmettä? Heitti ulos. Olit sä nyt impostor? Mut Henny oli harmaa. Henny oli harmaa. What? Olipa hämmentävä. Todella hämmentävä. Mulla on maailman huonoin nettisana. Voi ei. Toi on paha. Paha tilanne. Okei, odotetaan, että tänne tulee nyt ainakin vielä yksi todennäköisesti. Se liivas kai. Okei, ai Stomekin liivas. Ei Stomekin liivannut toisaalta. Mun mielestä vaan Henny liivas. Vai liivasko tos monta tyyppiä samaan aikaan? Sekin voi olla. Pitääkö olla jäsenys, että pääsee peleille? Tällä kertaa joo, kyllä. Yleensä näissä peleissä, missä on jonkunnäköinen partyvaihtoehto, niin pitää olla. Mutta esimerkiksi Grid PvP on sellainen, mihin pääsee kaikki mukaan. Ja tällaisia tosiaan. Ja joo, pitää olla tosiaan diskokonna, että pääsee peleihin messiin. Sitten ei muuta kuin mennään uuteen matsiin. Uuteen matsin ja katsotaan miten menee. Tänne tosiaan vieläkin mahtuu. Discokonna ja Discordi pitää tosiaan olla. Discordi sitä varten, että sä näet sitten sen pelin koodin. Ja joo, en mä tiedä, onko sit sen enempää tarvitse selittää mitään muuta kuin, että tuotaan asteroideja ja katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Tuhotaan. Pum pum pum. Jes, kaikki tuhoutuu. Ei mitään ongelmaa. Sieltä räjähtää viimeinen. Ja sen jälkeen mennään settimään meille joku ystävä. Moi, voi olla meidän ystävä. Ei oo meidän ystävä. Okei, on meidän ystävä. Ei oo meidän ystävä. Okei. Mä sit menin oo sun kaveri. Okei, noi vilkkuu vieläkin noi kamerat. Mä en tiedä, onko se hyvä juttu vai ei. Mutta tehdään tosta noin toi taski. Ja sen jälkeen katsotaan, saadaanko tehty täällä. Tuolla on R-pelaaja ainakin messissä. Joten se on hyvä tietää, että tossa oli äsken R-pelaaja ja toi ruskea ja oranssi. Vitsi, kun mä en osaa näitä värejä tai nimiä. Niin moi ja R-pelaajalle äsken tossa noin. Okei, katsotaan. Toivotaan, että joku kameroissa ja me tapetaan nyt tähän näin. Ei. Okei. Ei tapeta. Katsotaan nyt. Onks täällä vielä joku? Okei, täällä on vielä nuppu. Ups. Okei. Kaikki ok. Missä on ruumis? Katsotaan. Sling on safe. Joo, moi safe. Taisi olla punainen, jos oikein muistan. Muistat? Okei, punainen. Punainen. Se on tarpeeksi mulle. Okei, katsotaan. Katsotaan, miten käy. Oliko punainen? Tai no, eihän me sitä tiedetä suoraan, mutta... Mutta joo, voi ei, Stomeko oli ekaksi. Korjasin valojakin. Okei. Jos muistan oikein, sanosko se sille? Olipa hämmentävästi sanottu. Tarviiko jotenkin muistaa? Mutta en oo täysin varma. Okei, sitten ei muuta kuin jatketaan. Moi on nyt niin kuin todennäköisesti ihan ok. Ja nyt mua kiinnostaa, että tää on se tätityyppi, koska se nyt meni ja heitti yhden tyypin ulos ilman mitään suurempaa syytä. Eli seuraillaan, mitä se tekee. Se menee tekemään tänne tehtäviä. Se menee tekemään tän näin. Okei, mäkin näytän, mä teen jotain. Okei, plop. Noin, loistavaa. Sen jälkeen jatketaan matkaa. Jatketaan tänne näin. Tänne näin, se menee tekee tonne taskia. Okei, kaikki ok, mä menen pois. Niin sen jälkeen se menee pois kanssa. Ja kaiken pitäisi olla ihan jees. Okei, sillä on tuolla downloadi. Joten pidetään se mielessä, että se on nyt tehnyt downloadin sitten. Joten jos se sitä uploadi tässä jossain kohtaa, niin sitten meillä on ongelma. Okei, downloadi sillä näköjään kestää aika kauan. Todella kauan, no niin, saihan sen tehtyä.
Joten siinä me juostaan karkuun. Ja sit me mennään tänne. Okei, minne se menee? Minne se menee? What? Mitä se tekee? Okei, se jäi tänne näin. Okei, mitä sä teet? Mitä sä teet? Okei, joo, kaikki ok, kaikki ok. Ei mitään tää, ei mitään tää. Mua pelottaa toi tyyppi. Onks meillä täällä mitä tehtävä? Täällä meillä on taski. Joku pitkikin taski, joten mä teen mieluummin tää sitten. Täällä sitten taskin. Noin, loistavaa. Tehdään tää. Ja katsotaan, että mitä tapahtuu, kun me nää taskit tosiaan toimitetaan. Eli noi yrittää ainakin joku ehkä tulla tähän näin. Ja ne ei onnistu siinä, joten kaikki ok. Ja sitten katsotaan, mennäs me täältä ylös sitten. Ja haluuko toi mennä tänne? Mahdollisesti, mihin se ruskea jäi, tossa se on. Mennään tänne näin, tänne näin, tänne näin. Okei, kaikki ok. Kaikki ok, mä ainakin luulen meillä on ihan ok tilanne. Eli toisin sanoen, Fire tai R-pelaaja se ois niin kuin nytten suurimmat epäilyt. Ja kumpi se on, niin kukaan ei sano yhtään mitään. Joten se sitten ei yhtään lower rankingissä tosiaan murha, joten kumpikaan näistä se nyt ei oo. Joten Slinkon teki skannin. Jep, joo, mä tein skannin, joten kaikki ok. Mä skippasin, mä luulen, että se voi olla R-pelaaja. Mut sit taas mä en tiiä. Vitsit, vaikee tilanne. Onko sulla omaa mertsi? Ei tällä hetkellä, mutta ehkä joskus. Ehkä joskus. En oo kokenut, että tarvii tehdä sellaista, koska totana, niin kaikilla on jo, niin miksi mun pitäisi tehdä sit vielä. Mut ehkä mä joskus teen silti. Okei, katsotaan minne tää setäti menee nyt. Se menee korjaamaan nyt noin valot, joten antaa sen mennä korjaa valoja siinä tapauksessa. Ja katsotaan, annetaan sen korjata ihan rauhassa. Mä tiedän, että siinä tulee vaan ongelmia, jos totana, niin, siinä on liikaa väkeä. Ja sitten täällä on liikaa väkeä. Täällä on liikaa väkeä, okei, kaikki ok. Mä teen täältä yhden taskin nyt tässä kohtaa, eli weapon save pitää mennä. Ja me mennään siinä tapauksessa sitten tänne näin ja katsotaan, että tekeekö R-pelaaja täällä jotain epäilyttävää. Vai mikä on homman nimi? Toi jäi tekemään tollasta. Loistavaa, loistavaa, että porukka tekee taskeja. Loistavaa, että porukka tekee taskeja. Me tehdään täällä nyt taskeja. Eli toi tekee nyt on uploadi. Okei, okay. On todella loogista, tota reittiä on mennyt toi, joten mä kyllä luotan siihen, että no niin, menestyt siitä. Mä luotan siihen aika täysin, että totana, niin toi keltainen on ok. Ja sitten me mennään täältä näin tänne ja katsotaan, että onks täältä kuollut ketään. Ei oo kuollut ketään, joten kaikki ok. Juostaan tänne näin. Tässä oli äsken R-pelaaja ainakin jossain vieressä, joten se on aina pelottavaa. Ja katsotaan täällä näin. Kaikki on nyt taas tossa stackissa, joten mä pysyn mieluummin täällä ulkopuolella. Odotan, että noin saa tehty sen ja ei saanut tehty vielä. Joten mä menen takas tänne näin ja katsotaan. Yes, loistavaa. Sitten ei muuta kuin, okei, tää tuotti tuonne, joten mä menen mieluummin vähän kauemmas tässä kohtaa. Mä en halua olla tossa stackissa nytteen missään tapauksessa. Eli toisin sanoen, kuoliko tonne ketään? Ei kuollut ketään. Oh no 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 no, älä tuu tappamaan mua! Älä tule tappamaan minua! Kaikki ok, kaikki ok. Mä menen tänne näin nytten. Tekee tän taskin, okei. Mikä tilanne? Mikä tilanne? Kukaan ei tiedä. Se vain on nappula muuten vaan. Keltainen. Ei oo keltainen, ei oo keltainen. Ei oo keltainen, ei oo keltainen, kyllä, varmaan. Mä jotenkin luulen, että se on joko fire tai oranssi, mut se sitten, että kumpi. Se vaan meni ja sulki niitä ovia. Se teki, mitä se teki? Ai niin, pitäis kipata. Ei! Okei, Fire ja toi äänesti, okei, okay, R-pelaaja äänesti toi, joten, oi vitsit. Voi vitsit! Okei, okay, eli mä olisin voinut vaikuttaa tuohon tilanteeseen. Mutta miksi nyt turhaa lähtee äänestää ketään, kun meillä on tässä ihan hyvä tilanne. Muistakaa, ei ole pakko äänestää ketään. Ei tehäkään tätä. Mennään sittenkin tekemään noita. Noi räjähteet, jutut, katsotaan nyt. Juostaan. Täällä voi olla report-nappula missä vaan. Joten varotaan sitä nyt tässä kohtaa. Eli toisena mennään tästä näin. Toinen menee ylös, toinen menee alas, panee ylös. Okei, kaikki ok, painetaan täältä nappula. Kaikki jees, onks täällä kuollut ketään? Ei oo, hyvä. Ja sen jälkeen ei muuta kuin mennään takaisin tosiaan tänne. Itse asiassa ei mennäkään, okei, täällä on tapahtunut murha. Täällä on murha. Okei, ei ookaan, siellä on vaan toi tyyppi. Siellä on vaan toi tyyppi, pelottavasti. Joten mua pelottaa. Pop. Haa, täydellistä. Oranssi. Jep, just näin. Loistavaa työtä. R-pelaaja ei nähnyt mua, mutta mä stalkkasin sitä. Joten hyvä. Haha.
Ei vitsi, toi oli kyllä täydellinen. Täydellinen. Mitä jos ei ole tilaa tuolla? Ai täällä pelissä. Kyllä täällä pelissä on tilaa tällä hetkellä. Sä et vaan pääse peliin mukaan muuta kuin silloin, kun peli on tässä lobbytilassa. Joten nyt jos sä olet mukaan, niin liityt sillä koodilla, mitä siellä on. Tänne mahtuu vielä 2 tyyppiä, joten mukaan vielä kyllä mahtuu. Onsku esimerkiksi, jos sä tosiaan haluat messiin. Ja tota, noin niin. Boosted. Hehe. Joten täydellistä. Ja tota, noin niin, katsotaas. Okei, Onsku pääsi mukaan, joten loistavaa. Sitten ei muuta kuin peli. Muistakaa taas, jos ootte tota noin niin striimin katsoja, niin ette voi olla pelaaja. Joten tota noin niin, älä katso striimistä, et kuka on murhaaja. Ja tota, sitten ei muuta kuin katsotaan, mitä tapahtuu. Mennään me taas tänne weaponsiin tekemään taskeja. Tästä tehdään ensimmäinen taski tällä tavalla. Piu, 1, 2, 3, 4, 6, 8. Jees, loistavaa. Sen jälkeen ei muuta kuin itse asiassa mennään täällä nyt tyyppien kanssa. Ollaan onnellisia niitten kanssa ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli ollaan täällä. Ja tota noin niin, tehdään tollasia juttuja. Ja tota, annetaan noitten tehdä nyt tuolla taskia. Meidän ei tarvitse tehdä tässä kohtaa mitään, joten mennään tänne. Pelataanko vielä impolla? Ei pelata vielä impolla, meitä on 2 impoa, joten mä menen tänne nyt tässä kohtaa. Mä menen Stomen kanssa täällä näin, joten mennään katsomaan, jos tapahtuisi jotakin. Ja sen jälkeen mennään itse asiassa mä menen... Okei, mennään täältä näin nyt hoitamaan tota, katsotaan miten käy. Eli juostaan. Eli toi hoitaa ton, joten me mennään hoitaa tää toinen siinä tapauksessa. Eikö molemmat on hoidettu, okei? Okei. Vähän pelottaa. Joten mennään me tänne näin. Stomen kanssa nyt ollaan tässä näin hengataan. Aha, okei. Ei sit mennä sinne, joten mennään tekemään täältä sitten taskeja lisää, totana, niin täällä näin, jos uskaltaa mennä. Ehkä me ei uskalleta sitten. Ehkä mä sit menen yksin siinä tapauksessa. Tehdään tästä näin pliu. Noin, loistavaa. Ja sen jälkeen juostaan. Mä haluan nyt olla alkuun vähän sellainen ei niin sus ja katsoa, että mitä muut tekee tässä kohtaa. Joten mennään tänne näin tekemään swipe cardi. Swipe! Noin, loistavaa. Ja sen jälkeen tota, katsotaan, tässä on 2 tyyppiä tällä hetkellä. Ja katsotaan, meillä on täällä valot nyt kiinni. Joten meidän pitäisi mennä ne hoitamaan seuraavaksi. Ne saatiin näköjään hoidettua. Joten täydellistä. Joten katsotaan miten käy. Okei, moi, täällä on tyyppejä. Tehdään täältä näin nyt tosiaan tää. Eli tosta noin 1, 2, ei mä epäonnistuin. Okei, 1, 2, 3. Noi, loistavaa. Ja sen jälkeen juostaan täältä näin ja katsotaan mitä tulee käymään. Sinne meni joku tyyppi epäilyttämään. En tiedä mitä ne aikoo tehdä. Mutta mä menen välillä kattoo nyt security, että näkyyks täällä jotain. Tuolla on tyyppi. Onko niin, että kukaan ei ole vielä kuollut vai mikä tilanne tällä hetkellä on? Mä en ole täysin varma mikä tilanne tällä hetkellä täällä oikeasti on. Mutta tota noin, me tehdään tästä 1, 2, 3. Okei, joku painaa nappulaa ja mikä on tilanne siis? Katsotaan, kukaan ei ole kuollut, okei. Mitä? Mä en viitti sanoa mitään tässä kohtaa, mä annan sen selittää. Tulkaa katsomus kanni, aika epäaktiivisia impoja. Musta tuntuu, että se on nuppu. Okei, nuppu on epäiltyjen listalla, joten pidetään se mielessä. Näkyykö se miten? Näkyykö skanni? Ei skannia. Skannia ei näe, joten joo. Huhhuh, vähän pelottaa mitä tehdään. R-pelaaja äänesti nuppua. Epäilyttävää. Okei. Pidetään mielessä. Kaikki pitäisi olla hyvä. Sulla on kokemusta tappaa jonkun naama edessä, älä tee sitä nyt. Jep, joo. Nyt mä yritän niinku pelata mieluummin silleen slow playaan silleen, että ei käy mitään tyhmää. Ja katsotaas nytten, tota niin mulla ei oo kyllä tota juttu, joten... mitä me pitäis katsoa tästä tällä hetkellä? Mulla ei mitään tietoa. Joo, ei pysty. Loistavaa, joo, on sillä. Joo, kyllä. Kyllä. Okei, sitten ei muuta kuin mennään tänne näin ja katsotaan mitä tapahtuu. Mennään itse asiassa näköjään fiksaamaan valoja tässä kohtaa, joten katsotaan tuleeks toi tuolta noin. Eli tällä tavalla, ja ei vitsi, mä just olin jo tappamassa, mutta mä en viittinyt. Onneksi kävi tolleen, toi oli tosi lähellä, mä olisin tappanut sen. Okei, nuppu tappoi. Katsotaan. Sanosko moi, että sillä oli skanni? Joo, moi on Clear. Moi on Clear, koska sillä oli tosiaan skanni. Sillä oli se skan.
Okei, katsotaas. Skipataan, koska kukaan ei äänestä mitään. Ja sen jälkeen katsotaan, äänestääkö joku jotakin. Kaikki skippaa. Okei, kaikki ok, kaikki ok. Joten peli jatkuu. Katsotaan, mitä tässä tulee tapahtumaan. Veikkauksia, tullaanko me mokaamaan tää tilanne taas vaihteeksi jotenkin vai mitä tulee käymään? Mua vähän pelottaa tää homma. Mutta mä uskon, että me pystytään siihen ihan hyvin hoitaa tää. Jos me nyt mennään tosiaan rämpäämään niitä valoja hetken aikaa. Eli juostaan tänne näin ja katsotaan, editäänkö me tänne näin tosta noin, katsotaan tosta. Noin. Noin, ei, älkääs nyt rämpätkö niitä valoja. Eiks kukaan mun rämpää näitä valoja? Noin, ei, okei, okay, noni, kiitos, loistavaa, huhhuh. Siinä meni tosi kauan aikaa, joten hyvä, loistavaa. Sitten me mennään tänne näin ja katsotaan. Katsotaan, mennään tekemään nytte tosiaan itse asiassa. Nyt me mennään itse asiassa katsoa, voi vitsit, noni, come on, mikä juttu. En pääse minnekään tällä hetkellä. Joten sit mä menen tänne näin tekemään tuota noin taskeja tässä kohtaa. Ja katsotaan, ei pääse tekemään mitään taskeja, joten vitsit. Okei, mitä mä teen? Mua vähän pelottaa tällä hetkellä. En mä uskalla tehdä oikein mitään. Se on se mun tämänhetkinen tilanne. Joten ehkä me mennään katsomaan tänne. Ja katsotaan, täällä on fire esimerkiksi. Se vaan afkaa, joten periaatteessa sen voisi tappaa vaan. Ja sen jälkeen mennä täältä ylhäältä ja toivoa, että kukaan ei tule meitä vastaan. Kukaan ei tule meitä vastaan, että kaikki ok. Ja sen jälkeen heitä tos noin kafen ovet kiinni, jolloin meillä pitäisi olla ihan ok tilanne. Ja kuka löysi ruumiin, sen löysi Mr. Moon. Oh no, okei, kafessa. Okei. Mr. Moon näin kamerasta. Näit kamerasta mitä? What? Olipa hämmentävä tapaus. Ei vitsit, jos ne äänestää nyt Mr. Moonin ton takia. Musta tuntuu, että se on Slinkon, et kafessa. Okei, toi heitti mut ulos, joten voi vitsit. Okei, punainen lens ulos siis siinä tapauksessa. Totta kai se on kafessa, kun... What? Totta kai se on kafessa, jos se reporttaa sen. Olipas nyt taas Tomelta, tosi, 100 IQ-peli, joten voi vitsit. Kenes kanssa me lähdetään nyt sitten matkaamaan? Katsotaan. Vitsi, tässä on muuten pitkä toi kill cooldown, joten se on vähän ikävää. Mennään me tänne näin nyt tässä kohtaa. Ja katsotaan tän kanssa. Itse asiassa meillä oli moi täällä ihan täysin yksin. Joten me ollaan nyt moin kanssa siinä tapauksessa. Ja katsotaan, minne päin me mennään. Mennään jonnekin suuntaan ja katsotaan minne päin pitää mennä. Minne katos kaikki? Kaikki katosi tänne. Aiotko se liikkua vai et? Okei, nyt se liikkuu. Loistavaa. Ja toivotaan, että tästä tulee käymään jotain. Mutta katsotaan, miten tulee käymään. Eli juostaan tänne näin. Ja okei, no mä en juokse sun perässä sitten, kun sä et selkeästikään halua juosta mun perässä. Joten mennäänkö me Onsku kanssa sit jonnekin? En tiedä. Katsotaan, tuolla yksi tyyppi. Joten kaikki ihan ok. Kamerat muuten bugaa, meinaa ne on koko ajan päällä. Voi vitsi, toi on ihan kiva juttu, että ei tiedä milloin kamerat on päällä ja milloin ei. Mutta ei kai sille voi mitään. Joten mennään katsoa tänne. Onko täällä ketään? Täällä ei ole ketään. Joten mielenkiintoista. Wow. Okei, täällä oli äsken tuolla on moi tyyppi. Moi. Okei, kaikki ok. Mennään nyt tän kanssa, koska mä luotan tähän nyt tällä hetkellä. Joten katsotaan, tuolla on kaksi tyyppiä kameroissa tällä hetkellä, joten se pitää pitää mielessä. Eli toisin sanoen, me ei voida tappaa ihan ketä vaan ja milloin vaan. Joten mä nyt menen tän kanssa tällä hetkellä ja toivon, että voisi tehdä jotakin meidän kanssa. Mä en voi tällä hetkellä tappaa oikein tätä, koska tuolla on niin moni tyyppi samoissa paikoissa. Joten se on ihan sellainen juttu, mikä pitää mielessä. Joten mä teen siinä tapauksessa tolleen ja katsotaan sitten, okei, kaikki ok. Joten mennään tänne näin, okei, katsotaan nytten. Ei vitsi, okei, mä mokasin, toi kyllä vähän feilasi kyllä. Joten mennään tänne. Okei, mitä tapahtui? Ei vitsi, mä luulen, että toi oli vähän tyhmä. Katsotaan, mitä Tome sanoo. Kameroilla. Okei, mä en nähnyt. Missä? Slinkon. Ruskee kuoli kameran paikkaan. Oh, miksi toi sanoi Slinkon? Slinkon tai Tome? Okei, mä luulen, se on pinkki. Mä en ollut siellä, poji vitsit. Pinkki? Mä en tiedä yhtään. Ei mitään tietoa.
Ei oo todellista! Kaveri lensi ulos, kun kukaan ei äänestänyt! Kaikki oli piolla ja kukaan ei äänestänyt skippiin! Mitä ihmettä just äsken tapahtui? Oi vitsi, toi oli kyllä. Mä olisin halunnut tappaa siis sen pinkin. Se oli mun tavoite, mut mä en onnistunut siinä. Joten niin meidän pitää mennä korjaamaan valot nyt tässä kohtaa, joten mennään tänne näin nytten. Ja katsotaan miten käy. Toivotaan, että mä edin siihen silleen, että mä saan räpätty niitä valoja hetken aikaa. Ei vitsit, jopa painoin väärää nappia. Mä painoin väärää nappia, joten katsotaan sitten. Okei, kaikki onko. Voi vitsit, en mä tiennyt, että tuolla on kamera tai tällä hetkellä valot pois päältä. Okei, se on Stome. Okei, eli Stome. Okei, mä heitän Stomen pihalle. Mistä toi... Mä en ymmärrä, mistä toi yksi tyyppi tiesi, että se on vähän, mutta Katamaraanin liittyy jäseneksi tai jatkojäsenyyttä, iso kiitos sille. Ja ei kai siinä. Lähellä oltiin, mutta mä en tiedä, mistä ihmeestä toi harmaa tiesi, että se on minä. Kysytään. Mistä tiesit onsku, kuka se on? Kysymysmerkki. Koska ei se ollut lähelläkään missään. Mun mielestä se ei ollut missään lähelläkään missään kohtaa. Niin mä olin vähän hämmentynyt. No jo aina ikäviä tollaset, että kun noista ei voi tietää tarkkaan, että onko se. Jos sä haluat kertoa chatissa, niin se on ihan ok. Kamerat on kivoja. Jep, joo. Mun olisi pitänyt tappaa sitten. Mun olisi pitänyt tappaa joku muu periaatteessa, mutta katsotaan mitä se sanoo. Koska seurasin noita koko ajan. Okei. Joo. Okei. No joo, katsotaan. Uhka tuli peliin, se on uhkaava, joten katsotaan miten menee sen kanssa. Milloin tää loppuu? Yleensä mä striimaan aina tunnin, mä aloitin tasalta ja tässä ainakin 5 minuuttia vielä. Tää on aina vaikeeta tosiaan, että mä en tiedä oliks toi nyt tilanne se, että se niinku tiesi siitä, että se kattoi jostain vai oliks se oikeesti vaan. Kun mä en taas nähnyt sitä ite missään, niin siksi mä mietin, että niinku mistä se voi sit tietää, mutta ei kai siinä. Aina on helppo striimissä syytellä sitä, että että joku kattoo striimistä, mut sit taas en tiedä, voitte itse päättää siellä chatissa, että kummipäin tilanne on. Katso taas, minne meni uhka, mä oisin voinut sen kanssa hengaa. En pääse, joo, tää nyt täyttyy tällä kertaa ainakin nytten, joten joo. Okei, piti vaihtaa Amerikka-servut. Ei tarvinnut vaihtaa Amerikka-servuja, kun sä oot päässyt tänne pelaamaan, niin miksi tarvis vaihtaa? Sä oot tässä tällä hetkelläkin pelaamassa, niin ei kai sit tarvi vaihtaa, jos sä oot pelaamassa. Ainakin näin mä vähän niinku päättelin, mutta kerro ihmeessä, jos olet eri mieltä. Katsotaan, onks tässä joku? Ei. Okei, ehkä mä menen vaan istu kameroille, ehkä se on hyvä idea. Katsotaas nytten. Vedetään tää tästä nytten. Ja katsotaan. Täällä näin on nuppu ainakin. Ja täällä ei oo kuolleita, joten mä luulen, että se ei sit oo ainakaan nuppu todennäköisesti. Koska se olisi muuten todennäköisesti kuollut. Mut en oo täysin varma. Okei, syy, mitä varten toi paino tota nappulaa. Ei mitään tietoa, joten mä äänestän sitä. Äänestin R-pelaajaa. Koska toi on taas sit niinku ajan tuhlaamista. Sorry, Afki, otin jäätelöä. Oko. Joo, R-pelaisuus. Noni, R-pelaaja lentää ulos. Voi ei. R-pelaaja left the game. Ei oo todellista. Toihan oli hyvä. Toihan oli loistava. Voi vitsit. Olipa hämmentävä. Mikä peli tää on? Voisin ladata, jos kerrot. Among Us tosiaan löytyy kännykältä ilmaisena ja koneelta Steamistä löytyy... mennään sitten täällä nytten tää. Onko jollain skannia? Ei oo skannia kellään. Okei, musta tuntuu, että moi on murhaaja. Ja vaan tällainen epäily tuli tossa noin. Mä en jaksa mennä tonne, mä menen katsoa, täällä on nuppu varmasti murhannut jonkun tyypin, joten mä menen mieluummin tänne näin nytten katsomaan, onko täällä murhattu tyyppejä, jää, moi. Terve, se olisi luullut, että mä tapaan sen, mutta mä en tappanut sitä, kaikki ok, katsotaan, onko mulla täällä taskeja, mulla ei ole täällä taskeja, joten se on ihan ok, selkeä, mennään tänne takaisin, moi, okei, mennään tänne näin tekee tää, ja katsotaan, tosta tehdään toi, ja sitten, onkos täällä kilttejä lapsia? Stome, tuus tekee mun kanssa tämä. Haluisko joku tehdä mun kanssa tämän? Ding. Hyvät matkustajat, miksei kukaan skannaa minun kanssani? Okei. Ei sit skannata.
Ei sit kannata kenenkään kanssa, ollaan sit ihan yksin. No niin, siinä on reportti. Okei, vaaleansininen on kuollu. Kuka oli mukaan medissä? Kysymysmerkki. Joku sanoi suoraan, että se on nuppu. Kolme ihmistä kuollu. Yksi äänestäti ulos. Ai niin, leftas. Joku katto, kun mä skannaan. Joo, mä. Okei, se on varmaan nuppu. Nuppu siis? Kysymysmerkki. Mä luulen ainakin, mutta en oo täysin varma. Musta tuntuu, että mun ei kannattaisi äänestää, jos mä tiedän, mikä peli tää on Among Us. Jos sä tiedät, mikä on Among Us, niin ei haittaa yhtään. Kannattaa niin perehtyä enemmän Minecraftiin. What? En mä tiedä, mitä mä selitän. Olin 1 metriä buttonista. Olit sä just painamassa sitä vai? Okei, mennään tän kanssa nyt skannia kattomaan. Tuutko kattomaan skannia mun kanssa? Kumpi menee ekaks? Juus. Okei, waiting for, se on stati. Anna mä käytän sitä. Okei, mä onnistun käyttää nytte. Katsotaan, ottaaks sen? Aikooks se nää sen? Okei, keltainen safe. No niin. Nuppu. Okei, joku sanoi nuppu. Miksi nuppu? Slinkon on clear. Yes. Eli meillä on ihan hyvä tilanne. Please laitetaan voting isommalle. Ei tarvitse laittaa isommalle. Tai on hauska. Se meni ruumiin päätä. Okei. Mä luotan tuohon ruskeeseen. Mä en tiedä, pitäisikö luottaa vai ei, mutta tehdään nyt silleen, että äänestetään nuppu sitten ulos. Näin kameroista. Eli toisin sanoen, meillä on toinenkin murhaaja vielä liikkeellä. Tää voi olla, että peli loppuu muuten tähänkin. Se on hyvä, että liittyy jäseneksi. Mikä on hyvä, että liittyy jäseneksi? En tiedä. Mutta joka tapauksessa, okei, me saatiin tuottu. Sen mä en ehtinyt tekemään skannia vieläkään. Katsotaan, tuleeko Tome tekemään meidän kanssa skannia. Tome, teepä skanni. Skannaa! Ei, Tome skannaa. Oh, mä menisin yrittää kirjoittaa, mutta eihän tässä pysty kirjoittamaan, joten hei, hupsista, juus. Okei, se käyttää sitä vieläkin. Tome, ei kun sun pitää nyt, Tome, Tome mene siihen. Noniin, Tome skannaa, Tome skannaa. Tome ei skannaa, okei. Mielenkiintoista, että Tome ei skannaa. Joten katsotaan. Yrittääks nytte? Ei, okei, yrittääks Tome nytte? Tome, mene skannaamaan. Okei. Mä menen reporttamaan tän tilanteen, koska tää on sellainen tilanne. Teen mennäs täältä näin. Noin. Okei. Loistavaa. Tome sanoo tuol aiemmin, että tulee skannii kattoo. Mut ei sit skannaa. Niin sus. Supersus. Ainakin näin mä luulen. Sanokaa mitä mieltä itse ootte. En sanonut. Sanoit! Tuolla aiemmin sä sanoit. Kun toi sanoi, sä sanoit, että minä. Kysymys oli, että tuleeks joku kattomus kannia. Ja se sanoi, että minä. Jos en oo oikeassa, niin voitte tarkistaa. Tai jos en oo oikeassa, niin sanokaa te. Mutta mä oon aika varma tästä. Se ei ollut silti se. Hups. Sinne lens. Tai en mä tiedä, vaikka se olisi ollut oikein, mutta ainakin se sanoi silloin, että se sanoi silloin mun kanssa sen, niin se oli se juttu, joten mielenkiintoista. No mä teen joka tapauksessa tän nyt itselleni, ja sen jälkeen mennään me tonne noin meltdownia hoitamaan, eli tuus tänne näin, hoidetaan tää, mä menen tänne alas, sä menet ylös. Ok, Miksi Tome? Surullista. Okei, näköjään välillä pelit on vähän surullisia, mutta me tullaan lopettelemaan tää striimi tähän näin, koska tosiaan ollaan jo tunti striimailtu. Jos haluatte tosiaan päästä vielä jatkoille höpöttelemään mun kanssa, niin jäseneksi kun liittyy, niin se on mahdollista. Ja näin kuhka venttas. Okei. Iso kiitos kuitenkin kaikille, jotka tosiaan oli paikalla täällä. Sekä myös suuri kiitos kaikille Kingkonnille silloin tällä hetkellä, Mystery Master, Tryhard Fish, Henny ja Jojo. Iso kiitos teille, että olette liittyneet tosiaan Kingkonnaksi. Me jatketaan tosiaan pelejä vielä jatkoilla Discordissa, joten tulkaa ihmeessä sinne, jos olette tälläkin hetkellä peleissä. Ja eikä ollut tällä kertaa. Se on moikka.